Teho-opistolla järjestetään valmennuskursseja arkkitehtiosastolle ja taidealoille. Meillä opit tekniikkaa, näyttävää ilmaisua, ideointikykyä ja mikä tärkeintä, luot oman tyylisi, jolla erotut massasta pääsykokeissa. Meillä voit valita koko vuoden tai puolen vuoden kurssin tai 5 päivän tiiviskurssin. Pääsykokeissa Tehon suurimmat hyödyt oli mulle ajankäyttö. Se, että mä pystyin suunnittelemaan kaiken mun tekemisen silleen, että se oli toteutettavissa siinä ajassa, mikä oli määrätty. Ei tullut kertaakaan semmoista paniikkia, että apua, mitä mä nyt teen. Tämä muutos oli aika radikaali, koska mä sain keskivertopisteet ennen tehokurssia ja sitten sen jälkeen mä sain lähes täydet pisteet. Meillä syntyi siellä aivan uskomattoman hyvä semmoinen yhteishenki. Moni on tuossa mun kanssa opiskelukavereina nykyään, niin sitten tulee pidetty yhteyttä silläkin tavalla. Lähtötasolla ei ole merkitystä. Me opetamme sinut piirtämään ja ylittämään itsesi pääsykokeissa. Nähdään Teholla.